orivarsa Leisson. Tämä varsa on syntynyt 11. toukokuuta. Sen isä on Levisson, emän isä Competent ja emän isä Picard. Varsa on kasvattanut Leenahyman ja tämä varsa on myytävä. Se on täällä koulusukuisten varsojen keskellä puhtaasti esisukuinen varsa. Tämän varsan emä Kiara on täyssisko jalostusoirille Chris, joka jättää sekä koulu- että estevarsoja. Ja arvostelut orivarsalle Classic Brilliance. Kerteestä todetaan, että sillä on hyvä kaula ja jalka. Liikkeet ovat elastiset, mutta vaikkakin koko kapasiteetti ei tule esille tänään. Ihastuttava tyypiltään ja varsin eloisa varsa ja hyvin kehittynyt. Kiitoksia Leisson ja Kiara.